sen piti olla juhlapäivä. Nuorelle Kalle Havumäelle ystävä tuli pohjoisesta. Illalla mokomalla keikka. Vielä ennen keikkabaarin aikoivat he mennä yle totta, mutta juuri silloin Kalle, kuten tapanaan on, kompuroi. Eikä päässytkään hän baariin, pokeluli häntä päihtyneeksi. Vaan asioiden tosi laita selventyi vasta ajan päästä. Niin, että ravintola syrji vammaista, jäi pettymys vain mielen illasta. Ravintola syrji vammaista, ja se äidillekin oli raskasta.